Hei! Sanokaa hei. Hei. Oikein kiva, että olet taas tullut katsomaan tätä meidän videota. Tänään heitetään vaihteeksi keihästä. Ja tehdään Suomen ennätys. Heitetään vanhaa tyyliä keihästä. Joo. Siis silleen, miten meidän nuoruudet heitettiin. Antiikin, eli niin. Alasti. Elikkä kierrähtämään. Mä oon vähän ottanut selvää, että sitä voi pitää täältä. Näin. Mut mä kattelin, että me ei silloin kansakoulussa pidettiin näin. Tästä. Kiertokoulu. Niin, niin. Ei ja saa. Sitten se voi tehdä niin, että... Nyt ensinnäkin me ollaan tultu tänne tällaiseen paikkaan. Niin. Yleisurheilun mekkaan. Niin. Meidät sut heittää. Mä näytän mallisuorituksen. Joo. Mä katoin, että ne niinku ensin juoksee. Joo. Näin. Ja sitten kierrättää. Joo. Ja tosta lähtee. Okei. Mut sit sitä voi pitää ilmeisesti myös niinku näin. No mut miksi sit voi pitää niinku tiiätsä... Miksi sit voi pitää näin? Ai näin? Niin. No mitä järkeä siinä? No sä voit kokeilla niin. Tässä on nyt se, että ei oo mitään muuta kunhan kierrähtämällä heittää. No. Ja voittajalle 20 euroa. Me loppuu muuten budjetti kesken. Kuka aloittaa? No sinähän, siinä on keikkiä. Eikö sä niinku... Ja otetaan kautta niin monta yritystä, että tulee kunnon tulos. Mikä on Suomen ennätys? Ja mun mielestä se on enemmän kuin mikä on norma. Eikö se ole yli 100 metriä mun mielestä heitetty kierrähtää? Mitä? Mitä sä nyt sen? Eikö se ole yli 100 metriä? Miksi en enää käytä sitä? Oot sä sen verran harjoittanut? Ilmeisesti tässä on joku sellainen, että se saattaa lähteä niinku väärään suuntaan. Saa, joo. Niin se on kielletty. Oot sä sen verran harjaantunut, että sä, sun lähtee tonne suuntaan? Vaikka tonne kuularingin taakse piilo, en mä tiedä. Kuularingin taakse piilo? Hyvä! Ihan kun ei olisi lähtenyt ihan niinku pisteenä. Et se, ihan kun olisi alkanut vähän pyörimään. Joo. Antti, laita tohon. Minä pistän 10. Hop, keihäs. Mitähän katsoo? Kyllä laitetaan vielä yksi. Joo. Kyllä 30. 30 metriä on kyllä aika kova jo. Henkka aloitti selittämään jo hetki. Olisi ollut kiva ottaa Jesse mukaan ja nöyryyttästä. Miksi te ette pyytänyt mukaan? Ei tullut. Tulee. No mä, kyllä mä koitan ihan perinteistä. Perinteistä otan niin kuin... Mitä perinteistä? No, perinteistä pyörää. Tätä. Tää voi lähteä ihan. Hyvä! Hei. Menikö se melkein 20? Ehkä. No meni aset pidemmin. Eikö on? Siinä on putoamisjälkiä. Mitäs mulla oli yli 20? Okei. Okay. Mä katoin ilo kropassa kiinni se keihä. Aha! Mä koitan Henkan tyyliin. Hyvä! Miten ne saa sen lähtemään silleen, että se lähtee ihan... Onkohan siihen aikaan jotenkin eri painotus? Se voi olla. Se on ollut täältä kärjestä painotampi. Lähtisiköhän se paikaltaan helpommin? Olkapäin. Mun piti ottaa perunajauhoja mukaan, että olis saanut tän oikein liukkaaksi. Unohdin. Sitä ne käytti ennen mua. No niin. Niin tässä. Joo. Voitteko te taputtaa? Silleen tappitaan. No niin. Hei! Nollapelkku kolmessa sekunnissa. Oho! Nyt meidän pitää väitä. Siis miten näin? Joo.
nyt sä otat sieltä kropasta, kato sen tuen sille. Sieltä. Noin. Mä koitan ihan nyt oikeesti, nyt! Mä koitan pyörähän vaan. Nyt sä unohit päästä irti siitä. Okei. Okay. Nopee! Ei käsi pyöri, mies ei pyöri mihinkään. Hei! Hyvä, hei! Hyvä! Osu tähän käteen. Semmonen 19 metriä. Mä luulen, että kun sä saat seuraavan, lähdet vaan räväkään. Joo, ja kun mulla ei... Pika käden, niin näin, ettei tue sitä, vai se on tässä. Niin he ei saanut sitä semmoista tukea. Paljon meni. Aika vähän meni. Onks mä vielä toisena? Oon. Ei Antti pärjää tässä. Joo. Missä se oli se? Siis niin huono tulos, että ei edes... Ei edes mitata. Ei mitata. 20 metrin heitto. Ei ollut lähellekään. Vähän yli 10. 15. Mä otan nytte... Niinku... täältä taaempaa kiinni. Niin silloin, jos mä pyörähän samalla vauhdilla kuin äsken, niin mä pidän taaempaa kiinni. Niin tämä väli on pidempi, jotenka tää keihän kärki täällä liikkuu nopeampaan. Joo. Niin mä otan... Antilla on sama taktiikka kuin naisten kanssa. Uutta ja vanhaa. Katoppa tämän. Kato. Ai sä pidät noin kaukaa! Joo, siis nyt yritän tällä. Aha. Nyt tulee tulos. Kato, kynnillä. Heitä siinä. Mä yritän heittää pynnystä. Joo. Herran Jumala! Aika sala. On On se kun. On käynyt harja. Niin, no se on heittänyt heijäsen. Näitä lajeja, mitä se on käynyt harja. Niin. Imassa se on heittänyt niin. Tässä koko päivä. Tää viikko. Vuodet. Mm. 29 metriä! Ei se kiinnosta niinku ketään oikeesti. Tässä on mahdollisuus heittää 40 metriä. Kun se joku kerta lähtee kädestä niin, että se ei lähde pyörimään, vaan se lähtee suoraan näin, niin... Se voi olla, että tulee uusi Suomen ennätys. Kyllä. Vitsi on kaunis sää. Mä toin teille jäätelöä. Hyvä. Me ei ole tänään jäätelöä syö. Ettekö? Ei. Ai on heittää, menkää kauan. Ei sitä tarvi kuvata, enemmän heittää. Oho! Toinenhan se jäi. Hyvä! Antti, kun säkin oot jo kesä. Anttikin kun on jo kesä kunnossa, niin... Voin syödä. Voi syödä jo jäätelöä. Voi. Ai, on muuten parasta jäätelöä mitä on, ja tällaista oikein halpaa. Mä saan tuhansia euroja tästä. Joku melkein 28 metriä, se ei vähän yli metri mun heitosta. Nyt alkaa menee tiukaksi tää. Mitä? Oot sä kuihtunut? Tuntuu. Siis näyttää, että on. Kasattiin äsken... Joo, siis kun se oli ennen oli sellainen niin kuin riski täältä, niin nyt tää ihan suunnistajan tällainen. No. Kunnon pyöräily! Oho! Onpas kylmiä, et oo yhtään voinut sulattaa. Aika jännittää. Joo, ja nyt vasta hokasee, miten tää homma toimii. Me ollaan kusessa. Joo. Se ei jäänyt kuin varmaan metrin suurin piirtein. Miksi täällä ei ole penkkejä? Mun vuoro. No joo. Eiks Jesse hei? Mä oon ihan rikki. Miks? Mä tulin vaan syömään jäätelöä. En oo vieläkään viime video esiintymispalkkiota saanut, niin muthan pluhataan tästä. Tai sitten mun asianajaja taas ottaa yhteyttä. No. Tälleen, tää on se alkuasento, mistä lähdetään. Nyt lähtee. Ja! Vittu miten kauhe. Joutuu hakemaan mitään, kun loppuu toi asteikko kesken. Siinä on 40, 30,
4,90. Eikä se pyörinyt sellainen niinku hirveästi. Se, jos se saisi lähteä vielä niinku... Let's ei pyörisi ollenkaan, niin sehän lentäisi 60 metriä niinku ihan väkisin. Kyllä 60 metriä on ihan mahdollinen. Sulta. Niin. Oho. 35 metriä. Joo. Vieläks te haluatte yrittää? Kannattaa ottaa juoksuvauhti, niin saat siihen lisää. Ei, en mä pysty ottaa vauhtia. Mulle ei riitä motoriikka. Kyllä sä pystyt vauhtikaan. Toista ei edes mitata. Jaksatko syödä kaikki? Kyllä näet 50 kappaletta olisi. Koska työ syötte niitä roiskeleppäpitsoja? Henkka on jaksa syödä varmaan 6. Sanoks Henk? Ja 10kö sä jaksat syödä niitä roiskeleppäpitsoja? Joo. Ei jaksa. Ei jaksa. Mä sanon, että 5 tai 6, niin Henkka sanoo. Mitä että... mä lupasin Henkalle? 100? 200. 200? 200. No 200 sitten. Niitä... No niitä just. 200 euroa saat, jos syöt 10 kappaletta alle tunnissa. Syöt. Ai tunnissa? Saaks? Mennään kaikki. Syön. No. Ei syö. Ei vittu, ei varmasti syö. Ei syö. Ei niin. Ei syö. Mä syön yhteensä 2. Niin. Se varmaan vaatisi jonkun semmoisen 4 litran niinku kapasiteetin. Ehkä 5. Ei vittu. Ihan höppö juttuja. Niin, niin kuin se 50 eskimonkin syöminen. Eihän... Sitäkään ei ole voitu edes julkaista, kun oli niin saatana huono. Ei kukaan väitä. Et sä syönyt vedes 20? No tää on... Onko tää 20? Ei oo. On. Suu auki. Hyvä. Noin. Hienosti. Suukku auki. Hyvä. Noin. Mikä seuraavaksi tulee? Ralliauto. Ralliauto tulee. Henri, ihan milloin vaan. Niin, ihan milloin vaan. Kyllä mä uskon, että hän ukko kyllä. Niin. Mä ukko. Juu. Tosta. Koska tosta kun se ottaa käteen kiinni, niin se ottaa kitkaa. Kun se lähtee tätä liukasta villaa pitkin, niin piu, 5 metriä lisää. Oho! Mutta olisiko toinen sija jo? On varma. Näytätkö? Hyvähän se on ilman... Lähe kattomaan nyt. Koettakaa ilman vauhtia. Mika johtaa noin 5 metrin turvin. Mä oon toinen ja Henkka sit jossain tuolla vähän kauempana. Heittikö Antti äsken tossa samat viivät? Hei. Ei heittänyt. Ja mä en heittänyt edes täysin. Seuraava heitto on muuten pitkä. Se on niin pitkä. Tulkaas ottamaan jäätelöä. Otetaan. Ehkä ansainnut uusinna, kun mä kaatisin. Joo, nythän tässä kävi niin, että mä voitin. Ihan omilla 10 luvuilla oli. Nyt mä olisin voittanut, jos mä en ois kaatunut. Annat, odotko riski? Mä tässä mä vielä kahden kädellä.
heitetään kahdella kädellä. No niin, mä voin aloittaa sen. Yhdet heitot. Yhdet heitot. Joo. Onko? Pieni, eikö ole valmiin? Aika hyvä heitto. Ei mihinkään. Nyt oli ensimmäinen sellainen, että oltiin hengenvaarassa. Niin. Niin, tai tuottajan rinnasta läpi ja kamera paskaksi. Niin, ja erityisesti kamera. Niin. Paljon oli? En mä tiedä. Ei mikään hyvä ollut. Ei. Olisiko 15? Tää ei oo mikään helppo. Ei oo. Yhtä paljon oli ulos sektorissa. Henri johtaa. Mitä? No eihän toi mennyt sektoriin. No Henkka heitti tonne. No onks sekin pois sektorissa? Ei. Riittääks, että sektorin rajat on nyt määritelty. Aha, okei. Okay. Jos sä heität niitten ulkopuolelle, sit on hylätty. Tää on kivaa näitten kanssa. Kisata yhtään mistä. Itse säikähä. Ja se heittää sun pohja. No ei! Ei ollut. Menikö se nyt yli sektoriin? Ei, eikö? Vaikea sanoa mihin se laskeutui, kun ei kukaan ollut katsomassa. Ei tota oikein voi tuomata. Nyt on pitkälle liuku. Oli varmaan niinku päivän paras. Isin liuku. Heitetäänkö me vielä vessapaperia vai? Se on 16.06. Oho, heitetään ilman muuta. No niin, nyt sit se mitä me tultiin oikeastaan tekemään. Hei! Osaatko keulaa? Ai osaanko? Sadan! Mä laitan tän eka pienen... 350,000 ihmisen edessä. Oota, mä laitan tän vähän pienemmälle vai? Niin tota nyt tota... Mä en oo kyllä koskaan osannut oikein. Ilman käsiä. En osaa, mutta en mä kyllä tiedä, mä en osaa oikein nokittaa. Onko se nokittamista? Oh. Ootas, mä tästä tuuko. No niin. No niin, nyt me kävelemme. Kuka nokittaa pisimmälle? No. Nyt. No niin. Oi, hienosti! Henri, osaat sen nokittaa? Nyt vähän huonompi. No niin, nyt lähtee. Nyt muuten lähtee. No niin. Henkka on just tolla, että se nauraa muille, mutta se ei uskalla itse kokea. Niin. No niin. Oikein peruskiusa. No niin, nyt lähtee. No niin. Oi! Hyvä! Henri vuonna. Et laske irti! Et laske irti! Nyt näyttää miten keulitaan oikein. Tää on liian korkealla tää satu. Hyvä kohde. Kokeile sen jälkeen hypätä Jessen yli sille. Joo! Maahan. No niin. Mistä se oi on tuo? Mun pitää ottaa uudet vauhti. Mistä tän saa pienemmälle tän paikan? Onks liian hähtäs? Joo, siitä. Nyt se on. Onks nyt? Haisko tässä vähän paskaa? Nyt se on menee pienemmälle koko ajan. No niin. En mä en kyllä osaa nokittaa. Mä tiedän jo nyt. Joo, kerätään nyt vielä. Me rikotaan ihan oikee Suomen ennätys. Suomen parhainta mittaa vastaan heitetään vessapaperi. Niin. Pisintä mittaa vastaan. Kyllä. Joka on... Onko se 28 metriä? Perimetriä on mukaan. Joo. Tossa ei ratkaise muuten voima. Tuo on niin tekniikka. Joo. Ensinnäkin pitää katsoa, miten päin se rullaa siinä kädessä, että jos se rupeaa purkaantumaan. Tai kun sä heität, niin siinähän on kierre. Mm. Että rupeeko se purkaantumaan vai eikö. Otettava kaikki pikkujutut huomioon. Ja. 28 metriä ei ole mitään. Se ei ole mitään. Kuka suu lähimmäksi Jesse? Mä heitän alakaan. Mä heitän yläkaan. Koska heitän? Mä heitän nyt.
Siinä on tollain suojakuppi. Oho! Hyvä heitto, vaikka vähän vajaa. Hyvä! No niin, poja. Mä oikein näen, kun tää menee kauan. Oho, ei se mennä. Onko mä viimeisen? Oot. Kusessi. Se koittaa tostakin. Aika hyvä heitto. Näet sä, mitä se piti sitä? Näin. Joo. Kuka johtaa? No niin. Voisko Jesse mennä kädelle jonnekin muualle? Ai vittu, varmaan napsahti värisuoni poikki tosta. Mistä? Päästä. Oi oi. Varmaan semmoinen naps kävi. Jump! Ei. Ei oli vastatuuli. Mä tajan johtaa. Antti on ehkä 5 senttiä eilen. Hei! Ei ole! Ei pituut ole! Heitänkö mä nyt? Heitä, nyt on hyvä tuuli. Eli kaksi ei kierrosta heitettiin. Onhan! Heitä ja nyt nopeasti, että muillekin säästyy tuulta. Puhalletaan vastatuuli. Oi vittu! Näin se, kun mä puhalsin vähän, niin se lähti heti tonne. Ihan tyveneen meni. Oota. Sano, kun sä heität, mä puhallan. Otetaan pikkuinen tuulavirta. No puhalla. No niin, koska heität? Sitten sä näet sen. No niin. No niin. Mä imen taakse. Joo. No niin. Ei, ei huono. Riitä. Ei riitä. Ei huono. Keulille. Menikö? Johan, sun heitto. Viimeisen, joka tapahtuu. Nyt sä, Johan. No niin, sitähän minäkin. Mutta tarvii oli tuuli. Vähän pitemmän. Siellä pitemmän tuuli. Heitto, ihan tyy tähän. Ei oo. On. Ei oo täällä tuulehan herran. Kameras kuuluuko mitään puhinaa? Ei. Kuuluu. Oi, nyt on ei tuuli! Nyt on hyvä tuuli. Nyt nopeasti heitä. Nyt lähti. Nyt. Noni. Missä se tuuli nyt on? Oota kaiken rauhassa, niin ne muutkin tekee. Niin, kattokaa, ei mitään. Ei tässä oo sen enempää tuulta ollut kellään. Ona. Heippa on mennyt pysyä pystyssä, kun tuuli niin ei paljon. Ei sitä ei mitata, siinä oli liikaa myötä. Joo, ei ollut. Joo, ei. Ei, ei ollut. Itse asiassa sen takia mä varmaan heittää tyveneen, koska kun mä heitän, niin siitä tulee sellainen paineaalto, mikä kiertää maapallon, ja se on just silloin taas takas tässä. Nyt just tuulee sen verran, että ei varmaan kuulunut mitään. No niin. Nyt lähtee. Mitä? Lähtee. Joo, ei se ei meikäläisille riitä. Onko pyöhähtämään parempi? On se ainakin olkapäälle parempi. Onks tää paha olkapäälle? Ei, mä oon sattunut olkapäähän ranteeseen. Ei! No ei. Meillä ei yhtä huonossa kuin kaikki muutkin lajikokeilut, mitä Jesse on käynyt tekemässä. Lauta oli kova, hei. Niin, mutta niin, kato, niin siitä jäi toi korkeus. Mä heitin tää. Onks sun jumalauta ollut kiekko siellä sun rullan sisässä koko ajan? Ei oo. On. Ei, onks oli taskus. Mulla oli isompi reikä tässä. Ei tänne edes mahtuis toi kiekko. Oli taskussa, kun me käytiin kaukalolta etsimässä kiekkoja, kun lumettaa sulle. Se kun aikaistaan sektorille, se on varmaan Suomeen. En tiedä, miten kärsii tällaisessa tuulessa heittää pelkäs T-paidassa. Helvetin niin kylmää on. Joo. Miksi sulla on kiekko oli taskussa? Me käytiin etsimässä tuolta kiekkoja tuolta kaukana. Ei se. Niin löytyy. Ei mitä te teette niillä? Sulatatte ja eikä kun pelataan talvella lätkää. Ei meidän kanavan budjettiin voidaan joka video ostaa uusia kiekkoja. Eikä lää johto. Eikä, eihän voi johtaaks he? Niin huijaamalla. Niin se oli se tuuleen heitetty. Niin. Joo.
Sokea mittamies, pidä turpas kiinni, vittu. Henkka on tosi huono voittaja. No! Sä painat sitä siellä kasaan, mä näen. Joo, ei sitä saa painaa ollenkaan. Se on ihan kasassa. Mä oon pitänyt tässä näin käsissä. Toi painaa tota käsi. Ihan heittää tuulea ja... Huuat tuuleen. Joo, niin tolleen se oli painanut sen oikein. Joo. Oikein hyvin. Joo. Varmaan joku... Älä sitä on sit, kun meikäläin meinaa voittaa. Mielestäni joku rangaistus, vaikka niinku 5 metriä poistaa joku. Joo. Aita olla siltikin kädessä. Ei oo. Oho! Hyvä! Hyvä! Taas meni veri sua. Onko jahta? Oh. Ah, hei! Mika iloitsi. Mitä on toi johto? Yes. Ai ai. Vittu, et huijaamalla voittanut, kun heittokäsihämäläinen on paikalla. Ai ai, ei tullut yhtään pahaa. Noniin, jokainen voitti, jota ei kun... Ei, Henkka ei, ei voittanut, mutta suurin osa porukasta voitti. Joo, se on pääasia, että suuri osa voittaa. Jos kaikki häviää, tai suuri osa häviää. Henkka on niin huono häviäjä, ja ei ottaa musta oppia. Tarkastetaan nyt vielä, että tuliks uutta Suomen ennätystä. 21.70. Joo. 21.70. Vähän paremmat tuuliolosuhteet. Jos olisit päässyt heittämään siihen, mihin Henkka heitti oman parhaansa. Se olisi mennyt kirkkaasti. Niin, se olisi ollut uusi Suomen ennätys. Mä sanon, että susta voi tulla vessapaperi ihan ammattilainen. Se olisi kova. Mm. Siis Antti oli omilla 10 luvulla. Joo, vajaa 20. Joo. Yli 20 metriä ja me oltiin alle 20 metriä. Miten sä voit olla noin innoissaan, että me jäädään viimeet? Mä oon vittu jäänyt kaikessa muissakin viimeet. Ethän oo jäänyt. Minkäs heitto niin, vastahan voit? Vastahan se voitti. Vastahan se voitti jonkun. Minkä? Minkä se voit? Pitää katsoa niitä videoita. Pitäis voittaa Henhen kaikki. Mm. Siis mä en voi enää voittaa, vaikka mä tiedäsin kaikki. Hyvät naiset ja herrat, se hetki on tullut. Mutta siihen vaan... Aivan ylivoimaseen voittoa kohti mä oon menossa siis tässä. Kanava nimi on setämiehet. Ei setämiehet tunnista mitään uusia alle. Ei, Henkka ei ole oikea setä. Eikä kaikki vanhoja. Henkka on vittu Jonne. Niin. Tota hei. Nyt kun sä oot kattonut tännekin asti tätä mahtavaa videota, niin sä menet ja painat tykkäät ja tilaat ja jaat ja... Dislike. Ei. Jos sä oot ensimmäistä kertaa kanavalla, niin siellä on varmaan 50 videota aikaisemmin tehty. Katso kaikki ne ja tykkää niistä ja jaa ja tykkää tilaa. Uusin autovisa ei kannata. Sitä ei kannata katsoa, se oli ihan paska. Saat se on. Ei.